Eikö se aluealue ollut? En mä Ei tiedä. Koffioppa. Ei. No karhu oli, mutta ei sitä enää. Ei Koffi oo jonkun vaikka kuinka paljon isomman joku. Se on Sinebrykov, mutta en mä tiedä mistä se tulee. Tulee vai kuinka no luetaan tosta. Siis tässä mä luenkin, mutta ei sinne lue missään. Sinebrykov. Samat valmistajat tekee kaikki eri maihin eri kaljoja. Siis tää on jotain venäläistä varmaan. Worship. Moro, mä olen Werneri. Panas. Ja mulla olisi tarkoitus nyt alkaa tekemään V-blogiin, eli niinku Wernerin blogi. Tää on mun ihan ensimmäinen video, että mä toivon, että ette ota tätä. Siis älkää antako kovin rakentavaa palautetta, kun siis mä oon kumminkin ujo persona. Antako rakentavaa? Antako rakentavaa palautetta? Toi on hyvä sanostelu. Itse sä mokasit tän nyt, vaikka se olikin huono sanavalinta. Jatku vielä. Niin. Joo. Mä aion julkaista näitä videoita siis sillai kuukauden viiva vuoden välein. Joskus voimme parinkin vuotta. Ei se haittaa. Ei se haittaa, kun mä tiedän, että sinä fanini oot kumminkin. Haluat nähdä mua ja odotat mua uskollisen, että mä pystyn jakamaan mun ajatuksia sun muita. Että toi, mä aion puhua kaikesta semmoisesta kivoista asioista, että mitä mun elämään kuuluu. Mä kerron todella henkilökohtaisesti kaikki mitä haluatte tietää ja mä kerron mikä mua ärsyttää ja tällainen. Ja mä oon oikeesti todella sosiaalinen ja ujo ja perusväri on punainen. Sosiaalinen. Tosiaan, jakakaa mua Facebookissa ja Twitterissä ja Redditissä. Uusi blokkeri on nyt tullut ja kun mä ajattelin, että siis perussyy minkä takia mä nyt aloitan tämän uuden blogijutun, koska mä oon huomannut, että kaikki muut V-blokkerit on niin perseestä.